olen keskittynyt tuohon sarjakuvan tekemiseen ja niinkä tähän videohommaan. Ja nyt kun siitä sarjakuvasta on enää muutama ruutu värittämättä, niin pystyy sitten postaamaan tästä tämmöisen videopläjäyksen. Moro, mä oon Reima ja se on nyt syksy. En olisi varmaan lähtenyt kuvaamaankaan, jos ei olisi ollut näin komeita maisemia. Tänään puhutaan käsillä piirtämisestä ja tietokoneella piirtämisestä. Mitään kovin ihmeellistä uutta kertoa mulla jo. Kaikki kuvauspaikat on käytetty, kaikki mahdolliset ideat on käytetty. Mulla ei ole mitään tarjottavaa teille enää, mutta ajattelinpa nyt tallentaa kuitenkin omaksi huvikseni pienen tällaisen ajatustuokion siitä, että miltä tuntuu tällä hetkellä piirtää tuolla piirtonäytöllä. On se ainakin jollain tavalla muuttanut sitä ajatusmaailmaa tai tekemistä. Vaikka mä teenkin tuon luonnostelun edelleen mielellään paperille, niin toi tussaus tuossa piirtonäytöllä, se on ihan mukavaa hommaa. Ja siinä on niin kuin hyvät puolensa verrattuna tuohon paperille tussaamiseen. Olen huomannut, että se on muun muassa kyllä tosi paljon hitaampaa, koska sen tulee nysvättyä ja nyperrättyä paljon tarkemmin kaikki yksityiskohdat, kun sitten paperille kerralla ne on tekee, niin ne on sitten siinä. Toisaalta nykyään tulee sitten korjailtua taas noita paperille tehtyjä piirroksia, että ei se prosessi sinänsä niin kuin hirveän paljon nopeampi ole sitten kuitenkaan, vaikka tekisi käsin kokonaan. No kumpi on sitten mukavampaa, paperilla vai koneella piirtäminen? Sanoisin, että taas kerran molemmissa on hyvät puolensa. Paperille tekeminen on ihan mielettömän niin kuin sellaista vapauttavaa ja mahtavan sellaista inspiroivaa, kun sitten taas koneella piirtämisessä niin tyydytys tulee siitä, että sä saat sen, ne onnistuu ne sun piirrokset. Niistä tulee todella hienoja, kun niitä jaksaa vaan tarpeeksi kauan työstä. Tuon ruotsinkielisen version kannen kanssa mä oon viettänyt paljon aikaa, melkein kuukauden tein sitä. Ideana oli se, että mä tein vaan niin kauan kuin mua huvitti ja koska se oli mukavaa, musta tuntui, että mä onnistuin ja siitä tuli hyvä, niin mikä ettei. Totta kai siihen kannattaa käyttää paljon aikaa sellaisia. Mulla tulee tuohon sarikseen sekaisin kynällä piirrettyjä ja koneella piirrettyjä ruutuja. Mä toivon, että ne ei kauheasti näytä silleen tyhmältä, että ne ei erotu kauheasti toisistaan. Molemmissa on aika ohviiva. Mä toivon, että ne sekoittuu sille toisiinsa, vaikka se piirrostyyli on aika erilainen. Kynällä piirretyt jutut on enemmän sille luonnosmaisia. Ne on vähän niin kuin epätarkemmin toteutettu ne kuvat, kun taas koneella piirretyissä se viiva on sellaista aika nuoltua, hinkattua. Viimeisen päälle jokainen veto on mietitty. Sonin RX1. Tällä olisi tarkoitus vetästä tuosta tämän päivän setit. Kai se nyt pyörii kuitenkin. Tässä on tullut mokailtua niin paljon, että mähän on pääasiassa kuvannut noin kaikki videoni niin Canonilla ja Canonin putkilla. Mä läksin mukaan tuohon Canonin EOS M-systeemiin, eli M-mountin peilitön kroppikennonen kamerasysteemi, joka on siitä hyvä, että ne on pieniä ne kamerat. Mut mulla on myöskin tämmönen Sony RX1, jonka mä hankin toisena kamerana, koska mä himottelin jo silloin tällaista täyskennosta kameraa, eli 35mm. Ihan sitä vanhaa filmikameraa vastaavaa kameraa. Siellä menee poliisit, on vähän into hankkia uutta tuollaista EOS R-mountin kamerasysteemiä, eli se on nyt täyskennonen tällainen peilitön kamerasysteemi. Ne on tosi kalliita, mutta niillä tulee tosi hienoa kuvaa. Sitten mä sain idean, että mä voisin kuvata itse asiassa tällä, mikä on mun täyskennonen. Mutta tässä on se ongelma, kun tässä ei ole tuota kääntyvää screenia, niin sen takia mä en ole tällä kuvannut, mä oon vähän tätä vierastanut. Itse asiassa tässä kamerassa, jossa nyt on tää Samyangin linssi, millä mä nyt kuvan, siinä myöskään ei ole flip screenia, mutta tollainen laajakuva, niin siihen mahtuu. Nyt tulee ainakin valo hyvin. Vähän liiankin hyvin. Itse asiassa tosi makee. Vitsi, kun toi tarkennus nyt menis kohilleen. Voi durkane. Mun Mantsuria sarjakuvan ruotsinkielinen versio nimeltään Mukden on nyt aika valmis. Siitä on enää muutama ruutu värittämät. Piirtämistä ei paljon enää tarvi. Mä ehkä muutamaa ruutua korjailen, siellä on pari sellaista, mitkä ärsyttää niin paljon, niin niitä joutuu ehkä korjailemaan. Sitten siellä on yksi kohtaus semmoinen, missä on tää junarata räjäytetään, niin sitä mä mietin, että sen voisi tehdä ehkä vielä kuvittaa, mutta saa nähdä. Periaatteessa mä voin nyt alkaa tekemään sitä käännöstä. Mä voin ilmoittaa apurahan myöntäjälle, että saa laittaa apurahaa tulemaan, kääntämishomma alkaa tästä.
mä oon tässä käyttänyt syksyllä tosiaan paljon aikaa tohon, että mä oon miettinyt näitä kamerahommia ja miettinyt koko tämän vlogin ja muun ideaa, että mitä järkeä tässä on. Ja vähän mä sain innotusta tuossa, kun mä oon miettinyt taas uuden kamerahankintaa. Mä sain innotusta siihen, että kun mä käytän tuota Sonin täyskennokameraa sitten tässä kuvaamiseen. Sillä tulee ihan hieno kuva sikäli, kun se tarkennus nyt toimii. Instagramissa mä postaan Instagramiin yleensä. Ruotsiversion kansikin on valmis käytännössä, piirretty ja väritetty. Mutta mä en ole laittanut siihen vielä noita kaikkia tekstejä, että sikäli vielä pihtailen sitä vähän aikaa tässä. Tsekataanpa. Lokakuun lopun, marraskuun alun tunnelmia oli tässä. Seuraavasta videosta ei taas tiedä mitään. Morjens!